Länsirannikon satamakaupunki Rauma tunnetaan korkeatasoisesta teollisuudestaan, merenkulkijoistaan, käsityöperinteistään, omaperäisestä kielestään, urheilijoistaan, kouluistaan ja etenkin vanhasta Raumasta, joka on Pohjoismaiden laajin ja parhaiten säilynyt keskiaikainen puukaupunki. Vuonna 1991 valittiin Vanha Rauma ensimmäisenä suomalaisena kohteena Unescon maailmanperintölistalle. Samalla listalla Vanhan Rauman kanssa ovat muun muassa Egyptin pyramidit, Venetsia, Kiinan muuri, Thaimaa, Kremli ja Vatikaani. Rauma on perinteisesti ollut raskaan teollisuuden, metalli- ja konepajateollisuuden sekä paperi- ja selluloosateollisuuden kaupunki. Paperin ja selluloosan lisäksi Raumalla valmistetaan nykyaikaisia loistoristeilijöitä, tutkimusaluksia, merialan erikoislaitteita, huippuluokan vesikalusteita, elektroniikkaa, pienoisautoja, pakkauksia, turvaohjaamoita ja ylipäätään tuotteita, jotka syntyvät korkeatasoisesta osaamisesta. Pitsinypläyksellä on pitkät perinteet Raumalla. Meillä nypläjät käyttävät ohutta lankaa ja nypläävät teknisesti vaativia pitsejä. Hienolla Rauman pitsillä on yhtäläisyyksiä kuninkaallisissa hoveissa käytettyjen ja käytettävien pitsien kanssa. Rauman pitsiviikko on järjestetty noin 30 kertaa ja sen aikana esitellään Rauman pitsin lisäksi ulkomaisia pitsejä vuosittain. Pitsillä on suuri merkitys sekä kulttuurille että matkailulle. Myös muut käden- ja käsityötaidot ovat merkittäviä ja jatkuvasti kehittyviä. Vuonna 1997 täytti Rauma 555 vuotta ja samana vuonna vietti Suomi 80-vuotisjuhliaan.